On myöhä, melkein keskiyö. Olet soittanut hänelle 3 kertaa. Ei vastausta. Illallisvaraus, jonka teit. Jäähtynyt. Hänen viimeinen viestinsä. Tulossa pian. Siitä on 2 tuntia. Sydän hakkaa. Onko hän kunnossa? Vai onko jotain vialla? Tartut puhelimeesi, avaat selaimen ja kirjoitat. Miten seurata jonkun puhelinta pelkällä numerolla? Jos olet joskus tuntenut tämän paniikin, et ole yksin. Miljoonat ihmiset etsivät tätä joka päivä. Huolestuneet tyttöystävät, vaimot, jopa aviomiehet. Mutta tässä on totuus. Et voi paikantaa puhelinta vain numeron avulla. Ei laillisesti, ei välittömästi. Ja todellakaan ei ilman ennakkojärjestelyjä. Joten mitä voit oikeasti tehdä, kun välität jostakusta ja haluat tietää, että hän on turvassa? Puhutaan siitä. Miksi numeron jäljittäminen on niin vaikeaa? Puhelimen paikantaminen ei ole taikaa, se on teknologiaa. GPS, Wi-Fi, tukiasemat, kaikki yhdistettynä sovellusten ja lupien kautta. Mutta mikään näistä ei toimi, ellei sijaintipalvelut ole päällä. Paikannustoiminto ole otettu käyttöön etukäteen. Jos näin ei ole, mikään salainen sovellus, hallituksen tietokanta tai hakkeritemppu ei voi vain antaa sinulle vilkkuvaa pistettä kartalla pelkän numeron perusteella. Varoitus. Älä lankea huijauksiin, tulet löytämään sivustoja, jotka lupaavat paikanna mikä tahansa puhelin heti, ei pääsyä tarvittu. Kuulostaa houkuttelevalta, kun olet huolissasi, eikö? Mutta tässä on todellisuus. Ne eivät toimi. Ne varastavat rahasi tai pahemmin henkilökohtaiset tietosi. Jotkut jopa asentavat vakoiluohjelmia omaan puhelimeesi. Yhteenveto, jos se kuulostaa liian hyvältä ollakseen totta, se on. Joten mikä on oikea ratkaisu? Skenaario 1. Kadotit oman puhelimesi. Android. Mene osoitteeseen google.com Android Find, kirjaudu sisään ja näet puhelimesi viimeisen sijainnin. Voit soittaa siihen, lukita sen tai tyhjentää sen. iPhone. Käytä Find My iPhone-toimintoa iCloudin kautta. Sama idea. Provinkki. Tämä toimii vain, jos otit nämä käyttöön ennen kuin kadotit puhelimen. Joten jos kumppanillasi on puhelin, nyt varmistakaa, että molemmat aktivoitte tämän ominaisuuden. Se vie 30 sekuntia ja voi säästää tunteja stressiä myöhemmin. Skenaario 2. Haluat mielenrauhaa parisuhteessa, rakastat häntä, luotat häneen. Mutta joskus haluat vain tietää, että hän on turvassa, varsinkin yöajojen tai matkustelun aikana. Näin teet sen vastuullisesti. Google Maps. Jakakaa reaaliaikainen sijainti toisillenne määräajaksi tai pysyvästi. Apple Find My luo perhe- tai pariskuntaryhmä avoimeen sijainnin jakoon. Tärkeä sana. Suostumus. Tämä ei ole salakuuntelua. Tämä on välittämistä. Sopikaa rajoista. Jaa sijaintisi kun matkustat. Ilmoita kun tulet myöhään kotiin. Se rakentaa luottamusta, ei jännitteitä. Skenaario 3. Entä jos hän on oikeasti kadonnut? Jos et tavoita häntä ja pelkäät jotain vakavaa, ota yhteyttä viranomaisiin. Poliisi voi tehdä yhteistyötä operaattoreiden kanssa paikantaakseen puhelimen hätätilanteissa, mutta siihen tarvitaan laillinen lupa, ei sovelluksen latausta. Salainen seuranta. Pimeä puoli yrittääkö joku seurata ilman lupaa. Se ei ole vain väärin, se on laitonta. Yksityisyyslait ovat tiukkoja. Joissakin paikoissa sitä pidetään vainoamisena. Ja kyllä, jotkut ovat joutuneet vankilaan siitä. Tässä on, mikä oikeasti toimii, saatat miettiä. Mutta mitä voin tehdä konkreettisesti? Vastaus on yksinkertaisessa työkalussa, jonka löydät sivustolta paikannapuhelin.com. Käyttääksesi sitä, avaa vain selain puhelimella tai tietokoneella. Kirjoita Googleen paikanna puhelin ja klikkaa virallista sivustoa. Kun olet siellä, valitse paikanna puhelin -painike. Seuraa sitten näytön ohjeita vaihe vaiheelta loppuun asti. Jos tämä auttoi sinua, jaa se jonkun kanssa, josta välität. Koska suhteissa rehellisyys ja ennakointi ovat tärkeämpiä kuin mikään sovellus. Pysy turvassa, pysy yhteydessä ja nähdään seuraavassa videossa.